on kyllä sen verran lämmin keli, että onko vaimo se mun keitto jo siellä lämmin? Joo, keittoruoka, se on parasta näin lämpimällä. Siinä on sulle ruokajuomakin. Kiitos. Kaikki itseään kunnioittavat suomalaiset miehet kyllä juovat keskiolutta aina ruokailla. Tosiaan harha luuloa, ettei lämmintä keittoruokaa kannattaa syödä helteellä. Tästä tulee oikein hyvä olo. Viime yön oli poron kuulihat hautumassa ja mä teen aiemmin kampsuja, mitä laitoin tähän sekaan ja Kuhamarkun luomuyrttejä. Ja tällä kombolla mennään ja myöhemmin tulee videosta kampsun teosta. Kampsuhan on poron verestä ja ruisjauhosta tehty tämmönen. Eli tässä on lipstikkaa ja rosmariinia ja kaikkia luomuyrttejä. Ja sitten hain ihan tosta suolta. Kyllä löytyy hyvät yrttejä ihan koto perältä. Piti ottaa ihan lisää ja